Ciao! Eli moi! Yeah, boy! Yhdessä yhtä indie-peliä nimeltään Twin Shot 2, Good and Evil. Ja me ollaan niinku nää kaksi kissaa, jotka näyttää erittäin komeilta. Yeah! Sitten tää on tämmösiä ölliäisiä, jotka meidän täytyy voittaa. Ja en tiedä mikä tää on. Me pelataan tätä melkein ensimmäistä kertaa, niinku pari kertaa kai ollaan pelattu. Panassa Spacea. Ja sitten mä otan vaikka... Sit se no. Mä en ottaa kyllä mustan. Mut tällä kertaa mä en ole valka. Tänne penättäkin ihan kiinni vielä. Totta. En huomannut. Jos se olis nekin... Ollaanko paha vai? Ollaan vaikka hyvä. Ja sitten niin jos tästä videosta tykätään, niin sit me voidaan vetää pahojakin. Otetaan ihan eka taso vaikka. Skipee! Mä en halua tietää tätä. Mustia järkeä. Mä en halua spoilereita, vaikka mä pelaan tätä jo. Mustia järkeä. Oho, nuolia! Mä oon todella hyvä. Sniper. Hello there! Joo! Mun ääni on vähän epäonnus. Oikeas, mä oon kipeä. Ahaa, me voidaan käyttää näitä tälleen. Läkä pro! Jos te ei rakastaa mua. Mulla kun... Okei, ei se oo hyvin. Se oli kukka. Se on vaan erikoista, et tommonen öljäinen tykkää susta. Eikö mä en oo öljäinen? Au! Mitä sen tietää? Eikö mä oon öljäinen? Osuma. Mikä toi on? Miks se... Jahuu! Miks kaikki rakastaa? Ai kato. Tasan. Aika hyvin. Päästäänkö me missään välissä tonne taustaan? Se on aika hieno. Ai tonne ihmelinnaan. No, Donald Trumpin koti. Niin selvä. Joo, Donald Trumpin koti. Näyttääkin ihan New Yorkin kultaiselta asunnolta. Ehkä se oli esimerkki kuvaa, kun ne käyttää mustia. Hopla. Kas noin. Tänne, täällä on tää laatikko, mistä pääsee ylös. Okei. Okay. Hetkinen, ja noin. Thanks. Se oli... Kamikatsi. Oh. Ah, no niin, tuu. Tuu. Ah. Siis vede siihen. Joo, mä vedin. Kas noin. No niin. Siis miten tää tehdään? En mä tiedä. Ah. Vedä siitä vivusta uudelleen. Vedä siitä vivusta. Noniin. Sitten tästä näin ja näin. Miten sä pääset? Ei kun säkin pääset. Vitu. Kukat. Katku. Kuka katku? Musta ja pinkki la. Ui, tää on niin helppo. No niin, spämmätään vaan jokaisen tasoon tämmösiin nuoliin, niin kyllä se jotenkin meni. Jaha. Ai joo, nää nuoletkin seuraa näitä tälleen. Joo, nää liukuu, jos sä ammut silleen niinku... Ui, mikä snippu. Tää näyttää joltain siltä, mitä joku hullu Growtopia-käyttäjä tekis taas maailmalleen. Painetaan vaan. Toi on helppo. Ja mä näin rahaa tälle muihin rikas. No niinpä. Hulk! Violetti, epävuodistumisemmana. No älä nyt dissaa, sehän saattaa olla omassa lajissaan ihan normaali. Niin mut mä sanon Hulk. Ui. Kanssa vaan ammuttaa. Kyllä ne vielä joskus asuu. Jaa, näitä. Aja. Barbarossa ei kestä enää yhden isku. Te laatitte. Joo, ne laitin. No niin, tulkaa tänne, kyllä mä hoidan teille. No niin, kato, mä oon niin hyvä. Et sillä. Kas niin.
Tässä voi siis kilpailla kavereiden kanssa. Mut me ei nyt ihan onnistuta siitä. Mustia! Tapan! Musta mies! Oi ei! Oi ei! Samalla virtaa 100 dislikeä. No niin, toivottavasti saadaan tämä 100 dislikeä. Me kunnioitetaan sitä, jos te saatte tähän niin paljon. Aina 100 katsoa. Koska tänä olisi periaatteessa likeä, koska te ottelitte mulle. If you know what I mean. Tosin... Nyt just dislikeä. Tosin nyt te voitte vaan olla likemättä tai dislikentämättä yhtään. Dislikentämättä. Ilmeisesti. If you know what I mean. Joo, sä vedit sitä. Mitä? Siisti. Ah, se pomppi. Tää on vähän se pomppivaa kiveä. Pomppivaa kiveä, mikä ihmisi. Kun tajua, että sulla on tavallinen nuoli. Rips. Mitä me voidaan litistää noit? Ärsyttävää. Ajatellaan, että sitä olisi voinut litistää. I don't believe I can fly. What happened? Onks täällä jossain vielä? Musta. Ah, tuolla on tommonen yksi musta helma. Oi jumala. Murra! Yes! Mä sain sen. Ehkä. Sekä refleksistä. No niin, tää mulle pitäis. Miten toi pysyy tossa? Mitäs? Toi pylväs, kato, siinä on valtava reikä. Niin mussakin on valtava reikä. Mitä ihmettä? Kato, no niin, mutta on. Ihan valtava. Mä en ole kiivetä, mutta tää mulle pitäis ottaa. Ripsiä. Sairaan nopee! Okay. Wahoo! I believe I can't fly. Bonustaso. Kyllä, pullo. Korkin avaaja. Toi näyttää siellä. Mikä pingpongmailla toi oikein? Siihen piti ampua. Mani. Ammutaan. Okei. Okay. No. Niin, cheat on okei. Niin, kato, se oli mun idea. Nyt me voidaan cheataa väkeä. Okei. Okay. Siis meillä emme cheata tosio. Niin, cheat. Me saadaan niin monta cheat. On kissa! Oh my god, voi mä... Niin, cheat. Oi. Voidaan mennä tätä... Mä voin liikuttaa. Okei, mä ammun kaikki suhun. Mä voin kontrollata. Siistiä. Mä ammun kaikki suhun. Ui, pommi! No kiva. Bonus stage complete. Uh-huh. Ei paha. Oli vaikea. Vedetään vaikka tasoon 15 asti. Okei. Okay. Number 15. Aiotaan tää. Tätätätä. Gotta go fast. Gonna go todella fast. Se toimi. Eikä saatu iskuakaan. It's weird. Ei paha. Not bad. At all. Koira! Oh god. Tähän me jäätiin viimeksi sulle. Niin, otan tää. Mä en muista. Mun jambu dumda dumda dumda. Toisin piti mennä sinne toisen puolelle. Mun sijo. Oho. Oi, me saatiin se, vaikka me yritettiin. Tää on hassa, kun nää vaan vääntelee niin paljon. It's realistic. Noin. Älä muuan. Satumala. En oo. Tän tulee alkoon. Niillä on rahaa. Eikö ne kilpiä? Ei sitä koskaan. En mä tiedä, päätä sä. Rahaa. Haha. Kopis. Jahas, kun nyt kävi. Otus. Ai mä oon täällä. Moikka. Sairaan nopee. Sä voit ampua vaan. Ui. Se tulee! Kai toi kilpi nyt jostain edes tuhoutuu. Takaa. Hajaa! Noin. Eikö siis mä tarkoitan, niinku, että kai se nyt joskus niinku, loppuu se kestävyys? Ei, se on kultaa. Joo. Kullalla ei voi mitään. Osuma. Hoi joo. Toi oli hauska. Joo, kulta Minecraftis. Kestävää eikö vaan? Kestävyyden esikuva. Mhm. Yhtä kestävä kuin minä. Kas noin. Sitten seuraava. Mielennet. Kurhur.
Siniset synnyttää lisää synnytyksiä. Mitä? Se oli totta, kato mä arvasin oikein. Siniset synnyttää lisää synnytyksiä. Elikkä niitä tulee lisää vihreitä. New cheat. Eihän me ei saa ammuttu mihinkään. Siis ei se haittaa, mutta eihän me ammuttu mihinkään. Mä en pääse alas koskaan. Olisi kiva, jos mä pääsisin alas. Ja voi. Mistä tulee semmonen jää voi? En mä tiedä. Mä katsoin jonkun SMG4 video, se oli hyvä. Mä en katso YouTubea. Mitä? Kyllä mä katson. Mitä ihmettä, kun sä et katso YouTubea? Nää katsoi. Ne, jotka katsoo tätä, katsoo YouTubea ja sit sä et katso. Jaa. Logiikka. Wii! Tulee Portal flashbackkejä. Tu. Mm-hmm. Portal flashbackkejä. Hankala nimi. Portal flashback. Ei no niin hankalia. Mitäkin sanoit just äsken? Ui. Kato kun flashti. Ai. Oi siisti, kätevää. Kätevää. Mä muun vaakka. Ei! Come on! We can do this! Äihän mä voin pomppia tästä, kato! Wall jump! Wall jump! Kohtaa Pokemonilta. Pokemon! Wall jump! Valitsen sinut! No ehkä kun se on sana. Ja kaikki Pokemonit... Kaikki Pokemonit on sanottu, nimet on enimmäkseen vaan kaksi sanaa yhdistetty toisiinsa. Face it. Niillä ei ollut mitään ideoita. Naama se. Okei, tää on viimeinen taso tältä päivältä ja sitten tota, me lopetetaan. Tulla sinne kypärään. Aa, no päästään niin kypäränsä alas jossain välissä, että ne näkee ylipäätään missä ne on. Mitä? Eikö se ole vaan ihan... Oh. Toi vähän mitä? Toi on semmoinen... Tossa sulle hulkkia. Musti ei kannata ärsyttää. Siinä tarvitsee noit. Jaha. Me ei voida tuota. Me yritetään vielä uudelleen. Noniin, ei ärsytä. One shot. Hopla, one shotteja kaikille. Hopla. Kaikille one shotteja. Se kimpo. Oho. Tässä tulee hirmuinen röö. Tapasko? Tuttu kokemus. Yhden kerran mä laitan ei, sun täytyy selvitä. Sulla on vaan yksi helä ja mulla ei oo mitään. Se oli hyvä. Mulla ei oo mitään. Hetsch! Okei, no tota... Ei onnistu. Tähän loppuu tältä päivältä tää meidän tubetus kai, näin niinku tää tiimi juttu. Ja tota, nähdään ensi jaksossa. Tota, tossa Outros sitten voitte käydä hakee Josh Showlin ton kanavan, niin linkki on myös siellä kuvauksessa. Eli moro! Katsillaan. Haluatteko lisää indie-pelailua?